No niin, tervetuloa takaisin tänne Casino Sports Bar Helsingille. Ja aika tylyä jälkeen Sami Helenius, Leijonat laittaa taululle, että 5 erää pelattu ja 13 maalia tässä vaiheessa tehty, niin mitä mieltä Leijonien pelistä tämän 5 erän perusteella? So far so good, niin kuin sanoin, mutta sitten taas palataan siihen, että sunnuntaina vastus kovenee. Mut nyt on pakko kyllä yksi yksilösuoritus nostaa tuossa esille, että toi Olli Jokisen 2-1, aivan huikea, pieni luki ja telkkä yläpönttöön. Et siinä niinku näytettiin, miten raunaluja ammattilainen hän on. No tuossa vähän ehkä keskittyminen tuntui herpaantuvan, että Teemulta tuommoinen vähän aika turha hyökkäyspäin jäähy, niin höllääntyykö tuossa väkisin, että 5-0 taululla, niin miten tavallaan toi menee joukkueessa? No, kyllähän siinä niinku molemmille joukkueille on tullut selväksi jo, että kumpi tämän ottelun voittaa. Mutta just niin kuin tämä aikaisemmin sanoi, että Suomen pitäisi pitää se pelivire yllä nyt tämä kolmas erä, että se koko ajan se trendi olisi niin kuin nouseva tuon pelin kannalta. No miten tavallaan vaarallista se on just, että jos sanotaan pykälä pääsee, menee kakkoselle kolmoselle, kun Kanadaa vastaan se pitää olla vitosella kutosella? En tiedä, siis vaarallista. Nyt taas tullaan siihen, että mä uskon, että motivaatiopuolella kautta niin kuin latautumisen puolella sunnuntaan peliin, niin ei siinä ole. Siinä ei tule mitään viilaamisen varaa. Uskon, että Suomi-pojat on valmiina siihen pelaamaan, mutta nyt ehkä tässä pelissä, nyt kun 5-0 johdetaan, tietysti maaleja pitää tehdä, että maaliero saadaan hyväksi, mutta ehkä jotain karvauspelaamista, siellä voisi vähän sitä energiaa voisi rupea säästelemään vähän niin kuin pelitapa muutoksella. No tällaisen matsin merkitys on varmaan just se, että jokainen vaihto, jokainen pelitilanne niin kehittää peliä ja valmistaa sitä Kanadaa vastaan. Niin onko sun mielestä, kysytään uudestaan, onko sekin toteutunut? On. Tässä 2 ensimmäistä erää olla todella hyvää pelaamista suomalaisista. Pitää, niin kuin sanoin, vielä 3 erää jaksaa. No sä pelasit MM-kisoissa Leijonissa ja tunnet hyvin Teemu Selänteen, niin Teemu on nyt Leijonien kapteeni. Niin minkälainen johtajatyyppi Teemu Selänne on? No, nyt puhutaan herrasta, joka on yksi Suomen parhaasta, ellei paras jääkiekkoilija. Et silloin kunnia saanut 2003 surullisissa MM-kisoissa ollakseni hänen kanssa niin samassa joukkueessa leijonapaita päällä. Niin kyllä Teemu oli semmoinen hyvä liideri, että se piti sen ilmapiirin lepposana, mutta sitten kun sillä oli oikeasti sanottavaa, niin se oli jännä homma, miten koppi heti hiljeni. Et erittäin suuri jääkiekosankari. No miten toi Teemun rentous, että yleensä tuntuu, että suomalainen niin kuin suoritus on valmis ikään kuin vasta sitten, kun tehdään keskittymisen maailmanennätys ja kirotaan perkele tai purraa hammasta ja tuommoista, niin Teemu ehkä niin kuin pystyy pitämään sen rentona. Onko se tärkeää myös, että se suoritus pysyy sitä kautta rentona? On. Ja nimenomaan tässä sanoit, että tämä rentous, eli se rento suorittaminen, silloinhan saat kaikki itsestä irti. On semmoisia niin kuin vanhoja kuluneita, mutta niin toimivia sanontaa, että niin kuin esimerkiksi jääkiekkokin pitää pelaa tosissaan, mutta ei totisena. No aika moni on pitänyt varmaan tämän kauden, jos tekstitvtä on katsellut, niin Teemua entisenä pelimiehenä, niin miten tavallaan irrallinen tapahtuma tämä olympiaturnaus on verrattuna sanotaan sitten niin kuin NHL-kauteen, että nythän Teemu pääsee ihan erilaisessa roolissa pelaamaan? Mä uskon, että tämä on Teemulle erittäin iso asia ja tulee niin kuin onnesta kiljuen tänne, että nyt tämän vuoden esitykset, tai ne en tiedä esitykset, mutta niin kuin peliaika Anaheimissa niin on ollut tietysti tämmöiselle jääkiekkolegendalle varmaan vähän vaikeaa, tai ei ole päässyt pelaamaan ylivoimaa niin paljon kuin haluaisi. Täällä Suomessa iso rooli vastuuta saa, niin Teemu on varmaan ihan 110 lasissa mukana. No mennään, kun puhutaan kolmannesta erästä, niin miten sä odotat kolmannelta erältä nyt sitten? Kyllä mä uskon, että Suomi jatkaa tätä samaa pelaamista. Pari maalia tähän, just niin kuin sanoin, tämä maaliero voi tulla jossain vaiheessa tärkeäksi näitä ns. Toisen luokan joukkoita vastaan, että uskon ja toivon ja todennäköisesti on oikein, että Suomi heittää pari vielä uunia tuohon. Sitten mikä on aika tärkeä juttu kans, että toi oma pysyisi nollilla. Et Kärppälehtosen kautta puolustuksen kannalta, niin sekin on aikamoinen positiivinen piristysruiske. No niin, puhutaan Kärppälehtosesta vähän lisää ottelun jälkeen ja Casino Sports Barilla häkki täynnä, hyvä meininki. Tervetuloa mukaan kolmannen erän jälkeen paketoimaan Suomi-Norja-ottelua. Lopullisesti. Kiitos.